Maanantai-ilta. Taas on lähdetty nousuviikolle tässä. Saari Savolta. Tuossa jo yhden korvan kävi hakkeen tuosta tuosta. Niin sanotusti oman kylän kuppeista, kotikylän kuppeista. Mikä tyttöhän se oli? Olikohan se kahto niin pitkä? Ollaanko me tavattu jossa? Joo, niin omaan kylän kuppelta sitä 25 kilometrin päästä vähän reilu. Eikö tuli josta perkinen mahtaa 35 kilometriä. Kävi havukuorma ja kippasin sen tuohon tehtaali. Nyt on menossa sinne saareen, käy siitä siitä käy yhden kiilan hakemassa ja puraa sen tuohon tehtaalle ja sitten käy sieltä omaan kylän kuppeista niin koivukorman vielä hakemassa aamuksi se tuo johtaja lähtee tuonne sen leftoon sinne verstaalle laitettamaan se koiran luu siihen taittopuomille, kun siinä nyt sattui olemaan aikaa sille. Niin. Vaihtavat sen huomenna sitten. Ja täältähän tuleekin meidän aalto. Pitääpä kysellä sillä. Moro, Mikki. Moro. No niin, siinäpä oli tarinaa melko lailla. Kuulosti, että se on se ranta mennyt huonoksi, kun tullaan tähän mantereen puolelle. Se oli kyllä perjantaina. Ilmoitettiin siitä, että se täskään ei se ollut sillä pyöräkoneella tehnyt mitään siellä kuulemma. Vähän kyllä ihmetyttää, että eivät tehneet. Ne silloin kävi, kun se on se kaivinkone ollut sillä saaressa, niin kävi lavetilla se hakkee pois silloin. Oli se keskiviikkoilta, kun se oli, niin. Joku hetkinen torstai. Eikö torstai se taisi olla, kun niin torstaina minä tulin sieltä Kiruunasta. Ja perjantaina minä kävin sitten tuossa saaressa. Niin. Se oli se edellisenä iltana käynyt hakkeen. Sen kaivinkonneen pois sieltä, niin se oli se lavetti kulkenut omia jälkiä siellä. Niin. Se vissiin, kun sinne laitoihin oli tipahellut se lavetti, niin siitä katso on alkanut sitten vissiin karkkaamaan se. Tien reuna, niin se on vissiin mennyt melko meteliköksi nyt. No, senpä näkki. Senpä näkkee, miten sinä käy. Tätä on kuitenkin jo pakkasena vielä 4 astetta. Se oli päivä oli plussan puolella asteen verran. Ja niin ei se ollut koko viikonlopun. Ei se ole. On se yöllä tietenkin käyttänyt vähän miinuksella. Mutta yöpakkasia. Niin ei kovasti lehissä lukki, että ne alkaa olla. Kovat pakkaset on loppu. Kympissä kun käyttäisi, että se vähän pitäisi kovana noita polanteita. Eivät mene ihan läpi. Toi Saari Savota, niin se loppuu siihen, kun lähtee sitä mökkiä tai tästä, kun lähdetään tästä satamasta sinne mereleppään ajamaan, niin siitä, jossa se kesätie, mökkiläisten kesätie löysää polanen, niin se loppuu ajoo siihen, jos eivät saa ylipuhuttua niitä. Siinä on niin valmittaa sitten minä vielä
vielä niin, tai kahtoo se lehtijuttu, kohan se tulee, että minkälainen se on, että uskallan niistä kuutiomääristä puhua, mikä se on tarkoitus saada pois. Puhutaan sitten vasta ääneen, kun ne on lehteen kirjoitettu julkiseksi. Niin. Sitten saapi vähän niin kuin mittasuhteita siihen, että onnistuuko tuo Savota vai ei. Vähän saattaa olla liukaskin tämä tie vähän siihen malliin. Kimaltele. Eihän tuolla lapsit ainakaan supsuttele. Vielä ainakaan. Siinä on varmaan niin paljon suolaa laitettu päivällä, että se ei vielä. Vielä meni ja täällä on käynyt raapi, niin on ne varmaan pyhän aikana nämä raapin. Joo, Kirunan reissu meni hyvin. Jäi kyllä hyvä fiilis siitä reissusta, kun pääsi käymään. Sai olla vähän niin kuin omana herranaan siellä. Ne on aina mukavia tuommoiset pikkuset keikkahommat. Ja eikä haittaa vaikka pitempäänkin, niin mukavaa saa aina tutusta tuota samasta vanhasta päästä erottaa. Tämä kirjoittaa mulla tuon WhatsApp in. In is Isväk. Isväk. Joo, niin mukavaahan siellä on käyvä. Sehän on vähän niinku semmonen kesäloman reissu fiilis, kun pääsee tuota normi tuota ympyröstä pois. Niin jos on niinku kesälomalla, kun lähdet viikoksi käymään vaikka jossakin. Onhan se eri mukava fiilis. Niin tuo on semmonen työ kesälomaan reissu. Ja täällä valo heilu. Jaa, siellä on joku koiran ulkoiluttaja tuossa. Koiran ulkoiluttajalle ohtolamppu oli päällä. Ja kiitos positiivisesta kommentoinnista, sitä on kyllä tullut rutkaasti. Päivä ovat täällä monella autolla ajanneet, sittenkö se on Lussan puolella ollut. Just tämmönen sopiva pakkane, että se liippaa varmasti. Skooks vähän, onko tuo laitettu, onko se ollut aikaisemmin tuossa tuon kyltti, en minä kyllä ajatella. Saisi olla tuolla satamassa jo joku kyltti. Semmonen kyltti, että ne pikkuautoilijat kerkeä sen lukkeen, kun ne huitasee tuolta kauhealla kiireellä kohti mökkiä. Niin tuota. Mutta kun näkee puuauton, niin auto seis ja pakki päälle. Ei tarvi ottaa tuijotuskilipailuja tuossa jossa. No tuossa just se, missä no kurva on, niin se on aika tiukka semmoinen kuorman kanssa nousu, että siinä jos ei kerkeä hiekkaa laittaa rattaa alle, niin se ei laitettaa kettingit, se ei kyllä siitä tämmöisellä polanteella, niin ei varmaan lähde liikkeelle. No vähän sandaalia. Hierau kovin liukkaaksi, että siihen tulee vähän semmonen karkea pinta. On täällä valovoa ja käytetty sen verran, että on käännetty puomi toiseen suuntaan. Toisin paikat jotain siinä viime viikolla ollattu, perjantaina. Alkaako ne pikkuhiljaa niin herättelemään vehkeitä, kun alkaa vesi vähän räystästä tippasemaan.
kevättä rinnuksissa. Pyöräkoneen rataus oli tipahtanut tuossa. Ei hirmu kaukana oo ojalla. Tää sun niinku tehnyt sillä pyöräkoneella täällä. Onko se tehnyt niinku oikein mitään? Oi, nyt menee liian kaukaa jo kokka. On se jotta käynyt täällä jyrsimässä vai ei tämä kyllä kovin kaksinen oo tämän jälkeen. Nyt se leevi, usva alkaa nousemaan nytte. Se varmaan on aika vesillä ollut päivällä, ei siihen mitään. Lainehtinut ollut vesi kuitenkaan, mutta oli se ruskeana tuo. Jäätie ollut päivällä, nyt se varmaan alkaa olla valakonen taas, kun pakkasella on. Katsotaan vaan minkälainen tässä oli. Katastrofi. Näillä on perjantaina sanoa, että pyöräkonnilla tulla ja jyrsiä vähän matalemmaksi polannetta ja sitten niin liipata tämä silläksi, polkea niin koneella reunasta reunaan. Eihän tämä ole, kun tämä on vaan tämmönen. No ei tässä nyt hirveetä kestä kyllä virheitä sattua, niin on noissa koivuussa peilit sitten. No ei tässä perjantaina ollut, kun tässä vielä meni ihan pari pyörän levyinen raijen meni. Ui! Se oli vaan tuosta yhden koivun juuresta, niin oli. Siitä oli raila mennyt sitä. Siitä puun vierestä. Täällähän on. Ihan jäätien näköinen jäätti. Aika vähän utunen keli, ei sillä näy tehasta nyt. Tehtaan höyry. Sen verran on tässä vettä näkyvillä, niin se tuota höyryää tämä meri niin paljon. Ja on sitä tietenkin tuolla muualla jää alla. Eikö tuo lumeen alla niin vettä? Kahtoo tuonne, niin melko tummia näkyy alueita. Onko se vielä tätä jäävytettyä aluetta? Neljä auttaa, kun niin hetkinen. Joo, neljä auttaa, kun ne kävi hakkeen. Ja taisivat osa kävi mahtaa kaksi, osa kolme reissua tätä päivällä. On tätä puuta lähtenyt tietysti. Semmonen. Minä palaan tässä kahvit raahassa hörsäsemmän ja mietitäänpä sitten lisää. Joo, sitäpä ollaan jo johtajalle tuota aamiasta valmistelemassa tässä. Soi niin ahneesti tuo arppi, kun oli sillä saarassa sitten lopussaan, niin eipä siinä ollut hirveitä rääpyjä kuvailla mitään. Ja aijassa matkalla oli semmonen sumu, että ei sitä nähnyt mitään, niin se on täällä nyt pöliseä tuommoinen utura. Koivun loisia laitella kyyttiin. No.
pääsee tuota päällikkö sinne remonttihommille jutskille. Samalla se on ihan huippu tuota hydraulikka verstas, minne se menee se lefaappi, niin tuota niillä oli tarkoitus kahto tuo pankosiirtohomma, että mikä siinä mättää, että se ei pellä, kun samanlaiset vermeet on kuin sen Volvossa on, mutta se ei vaan toimi niin kuin pitäisi. Niin, jospa se tulisi kondiksi. Mulle kyllä välttää tuo, vaikka se hittaasti liikkuu. Liikkuukin, ei se on. Ei tässä niin jäniksen selässä on. Valtava usva ja valtavan pitkiä koivuja. Voi kaahistuksen kanaa häkki. Ja matala pino. Olisiko se pitänyt vielä hitaimmas jättää tämä aalto, että saapi koko kuorman tehtyä. Saaressapa oli kaikki niin kuin ennenkin. Tie oli vaan kyllä erittäin loistavassa kunnossa sillä saaren puolella. Se oli aivan pöytäsileä. Pyöräkone oli käynyt pukkaamassa siitä se irtolumen pois pinnasta. Ja sitten kun oli ajanut eilen tai silloin päivällä siinä useampi auto, niin sehän oli kivikova ja sillä tiesi. Siinä on hyvä laitapuutus, se on melkein laitettava tuonne. Sen verran hyvänä, josta koivuutta ei näissä ollut perkele. Ei siinä kyllä ollut privaattilappua missä. On kyllä niin mahtavaa klapikoivua. Leimat näihin kyllä on lyöty. Melko magiata koevu. Ujomaa tuolle tohtii laittaa, kun se kuitenkin pitää nosturin päällä mennä. Onko se kysyä, että jättääkö se nosturia vai eikö se jätä? No, vinssalamo tuohon kärryn välillä. Mä takalasin ravolle, että ei mene tuota huuruun. Piti tuota päästä ikkunanpesusprengastu oven ikkunaan. Niin maata suolapaska lenti tuolla nelostille. Sitten niin sitkästä, että ei millään. Toi joku vanha, onkohan tuo vanha joku pussi, ei tuo tyynyliinakahan, tuo tyynyliinan riekalle tuo rätti nytten. Niin. Ei saatana yhtään niin yritä pyyhkiä, se vaan siirtää vaan paskaa tuossa lasilla. Eli kattosta nyt näkee läpi. Aikansa hankas. Hankasi ja hinkkasi sinne.
No joo, oh. Nyt on päivä uusi. Tännehän oli tullut tuota kaikennäköisiä varoituskylttejä tuossa matkan varrella, kiinnitti vaan huomiota. Oli tuonne sinne satamaan laadittu varoituskyltit, Virkkestransport med Timmerbil luki niissä kylteissä. Ja sitten oli henkilöautolla ajo kielletty, että ei saa, jos ei ole luppaa liikkua täällä. Ja oli tullut 74 tonnin lappu tuo merenrantaankin. Tuonne on näkki tullut, ei vähän näkki, mutta on. On jotain lappuja, varoituslappuja tullut tuonne ulkoreunaan tätä jäävytettyä aluetta. Passeli, -4 on pakkasta. Vaihdettiin tuossa Kaaliksissa tuuria, niin saa ajaa tuota täyden tuurin täältä näitä kapuloita. Kävi tuolla verstaalla johtaja tämä auton, tai tuon nosturin kanssa, se piti käydä se koiran luun laittamassa tuon taittopuomisylinterille. Ja sitten oli kahtonut ne alalohkot, kun ne pankot liikuttu. Että ei me ole tästä isommin purkamaan, että kun ne on takuualaisia vehkeitä, niin ne oli sen kahtonut, niin varoventtili, tai siellä oli ollut väärä. Tuolla oli tuolla nosturin kääntöpöydällä oli 230 oliko se paarinen vallitranen, kun se oli niinku paarinen, se taittaa olla tuo varoventtili, ja 50, kun se oli ollut tuossa pankosiirrolla. Ei ole ihmekään, jos se vähän hittaasti on pelannut. Toivottavasti se nyt toimii. Sen näkee, kunhan minä pääsen tuonne. Vinol. On jäätie Evo enää kyllä paremmassa kunnossa ollut. Plussan puolella niin pitkiä aikoja ollut jo nollassa, että se on vain vesillä käynyt tämä ja tasoittunut. Niin ei enää voi varmaan parempi olla tämä tie. Femmon. Nyt oli tullut lehtijuttu julkiseksi. Menneeköhän se takaisin tuot menne. Eihän siitä pysty näyttämään hirveitä tietenkään, mutta mä tein, näkyykö ne kuvissa. Kuvissa noin. Semmonen pikkujuttu nimeltään on mainittu jo. Johtajan kanssa ollaan valokuvissa ja eikä siinä ollut 14 000 kiintoa on se, mitä ne on antanut tähän se arvio ja marraskuun loppuun mennessä. 80 metriä leveä tie ja 300-500 000 ruunua on kustannusarvio tielle ja mitä siinä oli kaikki. 140 senttiä on jäätä ja halvempi käyttää kuin proomua ja sitten on noista, mitä vaatimuksia jäällä on painolle, 110 senttiä 64 tonnia ja 120 senttiä 74 tonnia. 400 kuljetusta yhteensä. 20 maanomistajaa ja joo, 14 000 kuutiota oli se määrä tuossa. Omistaminen en tietää, miten ne alkaa hakkaamaan. Saattaa sitä tulla enempi, mutta se on niin vissiin se fokus, että sen verran jos saisi pois.
Ja sitten tuosta jäätien teosta siinä oli jotain juttu. Tai ainakin pikkusen oli kerrottu, että ensin on ottanut, että 45 senttiä on vähintään tuota luonnon jäätä ennen kuin on alettu pumppaamaan vettä tuohon jäälle. Ei siinä hirveästi ollut. Hirveästi ollut semmoista, vähän semmoista yleistä tarinaa vaan. Mutta onpahan kuitenkin. Onpahan kuitenkin nyt lehti naamalehdessä. Eihän tuo viimeksi on vissiin ollutkaan, kun joskus 90-luvun alakupuolella Kuusamossa Koillis-Sanomissa oli, kun Koillis-Sanomien lehti toimittaja oli uimarannalla kyselemässä, että mitä aikoo kesällä tehdä. Se taitaa olla viimeisin tuota julkisuus sanomalehdessä. Ei hirveästi. Tääkö mulla on sammuttanut keltaisia valoja, niin ne merkille mahtaa väläkyttää kamerassa, niin mahtaa, että näkeekö sitä mitään. Ihmeellinen homma taas ilmalla. Mulla on perjantaina meni silloin vain alkanut semmoista räntävesi töhmää satoa täällä metässä, niin alkanut kuvaamaan. Mulla meni tuosta aisan alta ilmaletkuja. Niitä prässättäviä semmosia ihan niinku no tehasasennuksia, mitä on niitä ilmaletkuja, niin Holokin juuresta posahti ja no minä sitten vaihoin, laitan tuota siihen, katkasin puukolla ja sitten laitan vaan, pyöritin siihen paikalle, missä on vaan se pilli, mihin pyöritään letkuja lemmarilla kiinni sitten. Semmoisella tuu siinä. No nyt edes äskeisellä kuormalla, niin samassa kohtaa kun käyn. Niin aisan alta, niin siitä, kun siinä on se aisan alla on välissä semmoinen levy, missä ne on läpivienille, niin menee ne ilmanletkut ja nuo pankosiirtoletkut. Niin siitä sinne aisasta taaksepäin, siis niinku kärrympäin, niin repäsi tuon. Se jengolta, jengat veti suoraksi siitä. Minä en käsitä, miten se voi siihen sattua. Tai miten se voi niinku siitä läpiviennistä lähteä se ilmalle, kun irti, että välinippa repeää sitä. Vähän kummallinen. Se on kääntynyt se levy siinä vähän sen. Mutta se ei oo. En kyllä muista, että olisi tarkoituksella missä, että millä liinalla tai pyöräkoneella on siirretty kärryä tai muuta. Että onko siihen joku saatanan puu sitten pompannut, kun on ajanut ja se on vääntänyt sen rauha siitä eri asentoon ja se on vähän sitten vaurioittanut niitä letkuja ja niitä nippoja siinä. Eikä siinä muuta ollut. Kun minä katsoin sitten valossa kunnolla sitä välinippaa, niin se oli siinä ei monta jengaa ole siinä välinipassa, mikä pyöritetään siihen läpivientiin kiinni. Niin siitä oli niinku toiselta lajilta taas pari jengaa ja toiselta lajilta kolme jengaa olla niinku pyöräksi mennyt. Se ei ole liekka ollut alun pitäänkään ihan niinku perille asti pyöritetty se. Mulla oli semmonen samanlainen välinippatyökalupakissa tuolla jemmassa. Niin minä sen pyörittelin sitten takaisin paikalle, niin hyvästi se meni siihen läpivientiin se ehjä jengainen välinippa. En tiedä, vähän kyllä käsittämään. Se on pikkusen vääntynyt se rauta, vaan se on niin paksu rauta, että ei saa pihtelee eikä millään. Se pitää lämmittää, sujuuttaa se oikein se asento. Letkussa kyllä on varra. Se ei ole siitä kiinni, eikä ne letkut siinä pääse edes liikkumaan, kun ne on tuonne kärryympään ne letkut, ne on niin monella pannalla ja nippusitteellä ja vaikka helvetillä köytelty kiinni sinne, että ne ei ainakaan liiku siitä. Ja sitten
autoon päin, niin siinä aisan alla, niin ne on niissä kiinnikkeissä on siinä, onko siinä jotain rauta semmosia. Niin ne on nippusitteillä on ja sitten on niillä pikkusilla remmeillä on vedetty kiinni sinne tänne. Se ei siinäkään niin kuin pääse elämään ne letkut juurikaan. Mutta joku se on ulkoinen teki ilmeisesti. Onko se niin huono tuuri, että melkein että peräkkäisillä kuormilla, kun täällä käypi, niin se on joku puupomppaa tuosta tiestä, kun tää on täällä tuota pinojen välissä tuota puupärtyä niin mahdoton, että lyöpikö se sitten niin nippoihin. Voiko tuo olla semmonen tuuri, että se vierekkäisiin nippoihin lyöpi joku puu täällä. Minä eilen tai tässä itse asiassa tässä seuraavan mutkan takana, niin kävin nostamassa pari semmoista 2 metrin mittaista semmoista koivun pätkää. Ne oli just semmoisen näköisesti tuossa vasemman puolen raiteessa, että siitä kun olisi ajanut yli, niin se olisi eturataas tuota nostanut pystyyn puun ja ihan varmasti olisi osunut jonnekin. Niitä kannattaa käydä siirtelemässä, että sekin alkaa tuota rattailla hivottelemaan, että jos menisi käy sen ratastosta vierestä. Saattaa se mennä, mutta se sitten joku vetoratas nostaa sen pystyyn ja se on jostain ilmanletkusta läpi sitten. Tulikohan niillä numero? Eihän niillä ole tullut näihin numeroita saata. Tuossa on ensimmäisenä. Piti ajia tästä pois, niin mistä ne ajia nyt tuota. Tai mihin ne ajia tähän tuota. Puitan. Piti kuule, ui tästä saada tuota. Pois, että saavat tuolle koneelle tilaa. Niin. Mitähän numeroista täällä? No vissiin yksityisen puita, kun oli sukunimi kirjoitettu noin. Niin, no siihen pystyy siihen joo. Kun se on se sermissä se spray-vehe niin niillä, niin tota, joo, sehän pystyy vissiin ohjelmaan, mutta sehän kirjoittaa mitä vain siihen. Ihan suomalainen sukunimi oli, en ala sanomaan, mutta tuota siinä on 3, 4, 7 kirjaaminen sukunimi, niin luki puun päässä. Häikäsen. Kokeilla vieläkö se 3. kerran jonkun ilmalehkun löysi. Yrittää vielä. Tämä on tuonne 6 asti kun olisivat tehneet. 6 asti kun olisivat tehneet. Eihän se isut suota kiinni. Noin ja se oli niinku käyttöjarruletku mikä tuota meni. Oi vittu, se oli tuo kädi tuolla saatanan takaa. Kestää se tästä vielä linkku. Nyt oikein sormet syyhyy, että minä pääsen näyttämään kuin vihaisen pankot liikkuu kärryssä. Lähetämme kahtomaan porukalla. Yllänköhän minä sinne saatana numeroon puhun yllä, se on tuolla. Nippu.
loppuu 2-3. Kyllä siitä kun kaivaa, niin saapii yhden numero. Tällä toiselle puolelle ei sotkeutettu. Ei me panna tuohon valon päälle. Kuitenkin väärälle puolelle. Kato. Kahtokaapa nyt. Ja sen pystyy säätämään tuo, kun se pitää kuitenkin kouraa pitää pyörittää joka tapauksessa. Kun se on alalohko, niin pitää öljy. Jos se nosturin lohkosta on, niin silloin ei tarvitse mitään. Se pelaa ihan normaalisti. Mutta nyt kun se on alalohko tulla autossa, niin se alalohko tarvii signaali. Alalohko tarvii signaalin, niin siksi pitää pyörittää kouraa vielä, mutta sillä pystyy säätämään sitten tuon nopeuden. Pystyy säätämään tuon kuivihaaseen se siirryttää, liukkuu nopeuden. No heti eka kourallisella niin joku vimpa jää tuonne tönöttämään tuonne. Tää vissiin tulee melko paljon koivuja, kun käski tuota laittaa ajan. Ensi viikolla tulee lastariauto tänne sitten, ne ryhmäkuljetus tuli meidän ryhmäkuljetusporukka. Eli tällä viikolla ei tarkoitus tulla, mutta ei tehtaalle saaneet No, nytkö se meni poikki, niin saatana vinkki. Tehaspäässä eivät saaneet porukkua, kun ne laiva tuli. Niin. Tai laivoja tulee, niin. Ei olekaan porukkaa niitä vientiaaltoja sitten tulee satamassa. Tää tulee tehtaalle. Ja sitä ei haittaa vaikka ottaa jättää hipinoon nokaan tuohon, kun ne ajaa tähän lisää koko ajan. Saahan tuon numeron puuttuun. Kaivettu. No. Joo, siinä on aika... Oi, kauhea kun yskin. Hyvin kommenttia tuli, jopa tosiaan positiivista kommenttia niihin Kirunan videoihin, että kiitoksia vaan, että olette kahtonut ja taas jopa tulla peräti ennätyskatseluminuutitkin niille videoille, että keskimääräinen katseluaika, että nehän oli taisi olla 20, mitään en ala valehtele. Kiiruna keikalla part 2. 24 minuuttia 59 sekuntia ja sitten tuo se ykkönen niin 22 minuuttia ja 21 sekuntia. Ei voi kuin olla kiitollinen ja tyytyväinen. Tää on maistunut video. Näitä, sitä vartenhan näitä tehdään, että näitä katsottaisiin.
useampi kommentti oli, että mukava kahta ammattilaisen rauhallista työskentelyä. Minä tiedän nyt ammattilaisen, mutta tuota, edelleenkin sanon, niin kuin sanon edes mennyt autoilija, että en ole ammattikuljettaja, vaan kokenut kuljettaja. Itestä tuntuu välillä, että vähän liian niin paljon on kokenut kaikkea. Kaikkea, eihän se kun tekee oma suoritusta kahtoo, mihin se riittää. Myös tämmönen urheilujargonia käytetään. Kuin mitkellä se tuo törsyttää tuossa? Mä vaan taas. Siellä ei ole tullut ihan läheskään kaikkiin kommentteihin vastattua. Niitä välillä tulee, niin tulee uusi kommentti, niin se katoaa se entinen kommentti sieltä. Sitten ei muista mennä tuonne YouTuben puolelle kahtomaan niitä kommentteja, että kirjoittaa siellä uudesta vastauksia niihin. Mutta tuota, kyllä olen lukenut kaikki kommentit, mitä on tullut. No, tipu. Yllättynyt siitä, että se on positiivista kommentointia. Tässä nyt alkaa vuosikohta tulla täyteen, kun minä olen näitä tehnyt. Mitähän aikaa se oli viime vuonna, kun minä aloin niitä tekemään. Sehän oli jotta juontohommia silloin maaliskuuta. Joko se lähti sen nokkasin? Eikö toinen meni nyt tilalle siihen? Niin vähän tuota, tässä sun pähkäilyminen, että tuota, tässä alkaa vähän niinku kertomaan vähän viiliksi, että miltä se on tuntunut tämä vuosi tässä kumvailla ja höpötellä. Eihän tämä ainakin itsessään työntekoa ole sillä muuttanut mihinkään. Samaa hommaa. Minä tätä samalla lailla touhua, niin kuin touhuasin ilman kuvaamistakin. Voi saatana, että on oksasi ja koivu. Otetaan vielä tuo tuolta matkaa. Joko se sitten nousis vähän se nyt. Siinä joku oksa roikkuu tuossa. Saisko se siihen, että se taas tuonne sivuun jää. Niin samalla lailla yritän tietenkin touhuta niin kuin touhuasi ilman kameraa, niin minä kyllä olen omasta mielestä tehnytkin. Mitenkään en todellakaan ole suunnitellut tuota. Ja käsikirjoitellut näitä. Jääkö se sinne se yksi? Tässä tunnustellaan vähän. Ei se vissiin ole. Muuta kuin noita vähän tietenkin niin noita hallilla, mitä on kuvannut, niin niitä on vähän sillä niin miettinyt siinä samalla kuin onko. Olen kuvannut, että mitä minä seuraavaksi kuvaan, että ei tuota tuu niinkö liian semmoista yksitoikkosta ja että se suurin piirtein niinkö muutamassa klipissä saas
esitettyä se asiansa, mitä on tekemässä. Se siitä käsikirjoitushommasta, että jos joku tuota siellä mietti sormi ylähuulen päällä, että tuota tarkoituksella niinkö tekee tuota tai niinkö tää ei mitään niinkö mukaan satu koskaan. Ja sitten jos sattunut on, niin on minä kyllä sanonut, jos on sattunut, vaikka ne välttämättä, eikä niitä aina tule kuvattuakaan, kun sen jokainen tietää, kun se sattuu joku homma, niin tuota, ei siinä ensimmäisenä ole se kamera tuota, ja kuvaaminen mielessä, että se on vaan saavi vehke liikenteeseen. Ja sitten on tässä muita tekijöitä tietenkin, niin esimerkiksi konemiehet sun muut, että ei siinä ole aikaa alkaa kameroita virittelemään, jos olet semmoisessa paikassa, minne koneet ajaa vaikka puita. Mutta oon kyllä tykännyt eikä ole. Vain näkee aika kukkattunut kettuilemaan. Päin vastoin. Täällä on vähän kärryinen niin välillä. Olisiko siinä jo niin... Eikö mistä minä katson niitä? Sen näköisiä puita, että saattaisi pohjallisia saattusta. Tuossa oli sen verran suoran näköistä. Silloin ihan niillä ensimmäisillä videoilla silloin mainiinkin sitä justiinsa, että kun tuolla niin sosiaalisessa mediassa ja tuolla niin aikaisemmin kun kirjoittamalla tuota kirjoitti omaa tekemistä ja muuta, niin sehän lytätti aina niin ihan täysin, että onko tuossa mitään niin perää noissa. Höpöytyksissä ja niin se on vähän eri asia tuo julki tätä omaa tekemistä näin niin videojen välityksellä ja sitten jos niin sanoikin samaa asiaa mitä on kirjoittanut, niin eihän se sinne kirjoittaessa niin se äänenpaino niin kovin hirveästi tuota julki, että jos ottaa sanoo vähän sillä niin vihjailemalla tai jotta, niin saa eri asia sanoo vihjailemalla kuin kirjoittaa vihjailemalla. Tää tulee ruuhka perkele, kun kahdella ajokoneella ajaa tässä. Etuhetkellä on katolla tuo ledibaari tuossa melko kirkkaasti loimutta. Oliko se vähän niin kuin sekaavasti selostettu, mutta tuota. Se kauheasti selostettu tuohon hommeliin.
No, tuli paha sanottu. Ja nyt se sammutti sen pitkän valon. Ei niin häikäse sili. Saattaa ne tietysti olla ne, jotka silloin puuajoryhmässä aina dissasi ja haukkui ja moitti tekemistä, niin ne on justiinsa ne 203 vakio alapeukuttajaa, ketkä kävi aina peukuttamassa tähän näihin videoihin. Ne samat peukutukset ne tulee oikeastaan aina noin 30 totaalitykkäyksen mennessä. Niin. Ei muuta kuin kamera kouraa ja itse kuvaamaan ne videoita. Oho, nyt siellä ei joku. Tippusko tuo tosta, kun vähän räpsäätty? Ei varmasti ne ei lähde sieltä pois. Se on joku oksahanka tieten. Niin tieten. Saasko sen tuohon sillä niinkö vähän niinkö työntämällä ton nippuun sisään? Eikä näistä näistä videoista niin kukaan sanonut mitään, ei. Niinkö tässä työporukassakaan. Kai se on hyvä sallittua tehdä tämmösiä näin. Onhan tämä vähän niin erilainen harrastus kuin muilla. Se on niinku ykkösprioriteetti meikäläisellä, että se ei niinku tätä työntekoa ei saa haitata tämä kuvaaminen, että. Mutta eihän tämä, kun tähän on tottunut näihin vehkeisiin ja muuta, niin eihän nämä kun laitella päälle. Laitella päälle ja alkaa kuvaamaan ja höpötteli. No. Tää on vähän parempaa koivua tällä pohjalla. Instagramissa on muutamia tullut tuota. Viestejä, että kannattaako niinku rahan takia näitä tehdä, niin ei ainakaan niinku tällä, jos meinaatte tällä niinku omakotitaloja aletaan rakentamaan, niin ei. Mutta miten se nyt sanoo? Kyllä tällä komiasti vuokra ja autolaina maksaa tällä hommalla. Sen verran jää nettoa verojen jälkeen, mutta verot maksaa vielä. Itse asiassa mulle ensi kuussa tulee veroehdotus, niin pitää sinne alkaa kahtelemaan, mihin sarakkeeseen ne laitetaan. Tulot oli sen verran paljon, että se menee sen vapaa, niin sanotun vapaa raja yli heittämällä.
sen verran tuosta tulopolitiikasta. Kokkohan se laittoi silloin vuodenvaihteessa, olisiko se tammikuun puolta, kun se oli. Sillähän tuli tuota video ulos niistä tulohommista. Pikkuvihjeenä sanotaan, niin ei vielä ihan puolta siitä, mitä kokoulla oli, mutta tätä mennään nyt, mitä on tämä uusi lähtenyt käyntiin, niin heittämällä sammoin lukemmin, että sen verran tuota käykää kahtomassa koko videon sieltä. Se pitää muistaa, että ne on bruttotuloja sitten, että niistä minäkin maksaa sitten vielä 34% verraa, mikä mulla on veroprosentti, niin se menee siihen sammuun. Sammaan tuota, onko se ansiotuloa, mitä tuloa se on tämä palkkatyö, eikö se ansiotuloa on. Mun pitää kahtoa tosiaan vielä tämä homma, että minkälainen on se verotushomma sitten näissä kahden tämän vuoden niin henkilökohtaisen verotuksen. Katsotaan, jos jatkan ja todennäköisesti jatkan tätä videon tekoa, niin sitten alan sinne firmahommaa suunnittelemaan, niin siihen pystyy sillä firmalla tekemään sitten muutakin. Että tuota, se helpottaa sitten lähinnä sitä, kun suunnittelee ja pystyy tuota, alkaa niitä kamppeita vaikka kauppaamaan. Niin jos niille on niin oikeasti kysyntää, mutta voi vaikka kohta se toinen atolle jo tuolla. Huudella niin sanotusti. Kettinkiä en taida löytää enää missään se. Kyllä se liikahti. Oksanlänkkänenhän sieltä lähti matkaan, tai kaiken hyvän lisäksi. Ja se oli kiinni siinä kettissä. Mä vähän tonne eteenpäin, nostetaan sieltä. Noi. Ei siihen paljon jäänyt tuo. Tuolla on vielä yksi tuo, otetaan melkein tuota. Tänne käsipelissä alakkaista siirteli. Tää oli siihen sopiva. Niinkö siihen jäi joku jytikkä tuu? Nyt se kääntyi tuolla reunassa tuo yksi puu kyllä se. Semmoseen asentoon, että oksat pohja. Siinäpä se oli.
Nyt lähdetään kahtomaan tuota tilanteen vakavuus. Että tuota, mä olen saanut sitä kameraa irti. Tilanteen vakavuus, sopiiko se kulkemaan missä koko laite. Täällä on heti portaalla on jo yksi vimpa vastassa. No. Nää menee nihkeästi. Nihkeästi kintas kour. Eihän tämä paha oo. Paha oo siihen nähen kuin ne oli huonoja osaa noista puista. Onnemme siitä vieterit nousen. Täällä on ajokoneen miehen levittäminen oli iso ja kehtaa lakannusti. Nostelemaan niitä pinnoja. Tämähän se oli, kun minä sanoin, että koukkua nostaisin. Joku siellä otti koura. Joku otti kourankin, oi saatana. Ei meinaa vanha jalaka nousta ennen. Lopen uupuneet jalat. No. Oho, siinä on yksi vimpa. No, lähdetään kyllä. No, mä tuo. No, tuo. Se poikki siitä ja tykästä, niin... Sain taas vetästetty. Oksan tuon itteensä. Sinne ääre mennään. Siellä ääre pyssy. On niin sitkaa oloinen oksa, että en ala yrittämään käsin katkoa. Melko kuohkeaksi jää tonne päälle nuo puut, kun näkyy kiristävän niin mauta. Missä se on puhe? Viineriäkään ei oo paljon jäljellä. Oho. Porsas syö mussuttu. Katsotaan koko taso. Valuu. Mikä se oli se numero, saatana? Oliko se 4159? Suopi tehdä aviseen. No, 4159. Hyvin. Nyt kirjaamme. Kovääk yhty. Anna mä valuumme ja kalakkaa kuitenkin. Kohta huutelemaan. Mennäänkö se mitenkään?
nämä samaa numeroa tässä. Ei onneksi. Onko Luukka? Tässä vaihtuu eri numeroksi. Joo. Tämä on mikä tämä on? 7190. Nyt on tie kyllä viimeisen päälle hyvässä kunnossa. Kovaa polaani. Onko tässä oikein pysty ihan koko tien levyä? Se on hyvä saada koko tien levyvältä polettua tämä, mutta miten se kun se on näin mutkainen? Eipä se onnistu. Ihan sitä varten, kun maaliskuun puolella niin se alkaa kevät aurinko. Kun mä laitan kilukko päälle, se alkaa pätkimään tyhjää sen verran tuossa hiasta. Niin, kevät aurinko alkaa sulattelemaan. Eipä ne tietenkään tässä tämä on. On tässä leveyttä kuitenkin. Tässä polanteessa. Sehän se on vaarana, että kun se saapi sen alun, niin se menee sitten äkkiä. Joko on sieltä tulleen ahdus, voiko se ottaa tän? No, minä palaan huutelemaan tuossa. Tämä kynkkä, siinähän se on uudet nämä. Uudet rauhat. Se on vähän erinäköistä materiaalia kuin ne vanhat. Tämä on vähän semmoinen. Minun mielestä on vähän eri malli. Se oli minun mielestä oli ennallisuutta. Pyöreämmät. No. Mikä siinä, jos se tuot kestää. Menipä kyllä myrskysäksi tämä ili. Äsken tuli lunta, niin ettei nähnyt tänne tankille aika. Tankkipaikalle aika. Hyi. Oikaan. Tohtiskaan tätä syy. Se on kyllä kovaa paikka. Kova paikka tähän aikaan yöstä alkaa syömään. Pitääkö se syömällekin? Lihaperunassa sen laatikkoa otin hätää matka. Joo, minä palaan lämmittämään. Onko tänne pantu suolaa? Suolaa rinttu, se mennään vähän. En paljon tarvi laittaa. Että siinä vähän on seassa. Pinnasta. Helvetti mikä lumimyrsky, se saatana mikä kivi. Tuolla on suolaa nurkassa. Se on vähän paha tämä, ei nyt kuivu tämä hiekka, kun ei ole. Pakkasta. On paremmin se tehoa tuolla maastossa, kun siinä on vähän suolaa seassa, niin tulee se pikkunen sose siihen pintaan. Niin. Aina on vielä jäässä tältä pohjalta. On se visa tuolla.
kolme labiallista piissää tähti. Minä olen ruukannut panna aina tuu takaseinää vasten. Takaseinää vasten tuu hiekan, niin se niinku painaa kunnolla tuu. Elikkä että se valluu pois niinku tuu. No. Nyt se. Hui saatan. Tääpä lyö perkele tuo kosla lämpiämään. Nyt on hiekkaa kengässäkin. Joo, sehän paatu tuo kärry. Laitapa kaas. Meniköhän se tältä puolen tyhjäksi, kun minä tuota... Ei se ihan oo. Minä tuota... Onko se tuolla väliin mennyt tuo? Väliin mennyt tämä... Totta kivi, mitäs? Laitan tuonne yhdellä kuormalla, kun kävin tuolla saaressa, niin toisella uralla oli hyvästi tuota hiekkaa siinä, vaan toisella ei ole. Pisti siihen, kun pätki tyhjiä, niin mä... Ei imassu ihan tyhjäksi. Hui kauhea mikä tuuli. Henkeä meillä saa. Tämä on siltä vähän suolaa, enemmän suolaa. Kevät myrsky. Kevät myrsky. Tuli semmonen myrsky, että se kaatas jonkun miljoona, 10 miljoonaa kuutiota tuosta etelässä myrskypuita ilman sen isompia vahinkoja. Kaatos jossain keskellä meitä. Lähettäis porukalla myrskysavoota. Noi. Siitäpä ne valluu. Tein tätä vähän. Märempiä tänne lantaa. Sattu, että se vähän kuivahti. Kummin pääse on mutkalla. On nämä nyt erillään. Sem. Huhhuh. Pirun myräkkä.
Se on vähän lyhyt tuo letku, niin vähän vaikea tällä mittarilla laittaa tuonne. Pitää ajaa niin lähelle aina tähän ja se pitää sattua niinku kerralla oikealle kohdalle. Tässä ei tuota ole rullaa, kun tässä on vaan. Onko se jonkun jousen varassa tuolla? Tulee vähän se ulos. Joo, saarihommathan ne kutsuu taas. Saa nähdä montako sitä jaksaa ajaa tänään yhtä. Minä kävin neljä kertaa sitä hakemassa. Helvetti, kun on kovaa tuulta. Jaa, hiekottaja tänne pitää kahtosta. Joo, on tällähän täynnä. Sitä kiveä edellisenä yönä laadon tuosta tehtaalta, niin eihän se riittänyt mihinkään. Joo. Se oli ihan tieltä käynyt kuvaamassa tuo, mikä se on, BM-rille, joka kuvaa raskasta kalustoa, niin oli käynyt kuvaamassa, kun johtaja tällä ajaa tuota jäätien yli sieltä. Mä voin panna sen linkin tuohon alle. Mä kävin sinne tuota Ralli Englannilla vähän kommentoimassa tuota informaatiota. Siellä on aika paljon englantilaisia englantilaisia tai amerikkalaisia seuraajia, niin siellä oli heti ensimmäinen kommentti, olipa, että varmaan 160 000 vaunaa on kokonaispaino. Niin. Vähän amerikkalaisille tuolla speksei. Johtaja käynyt tullut.
Jällivaarassa energiakuito vieny, josta toiselta tullessaan kuituja. Vähän tommonen pitempi reissu. Pitempi reissu on, joo. Lähtikää se lämmitin muuten päälle, kun ei tullut kuunnella. Lasettelemaan ton saareen pää. Ja Mersun merkissä valoo tuossa, pitää sammuttaa. Se on niin rumaa, että hyi. Kauhea tommonen reikä on keskelle keolla ja siihen valoo laitettu. Hyi. Tää mulla tota kamerakalustoa vähän lattaukset. Mulla tuo viime yönä vetää sen maratonin videon tosiaan tekaasi sinne. Ei ollut kuin kuu täyvästä akusta, niin 6% asti minä vilimutsin toi, mitä siinä tuli tosta tuntia. Että hyvin kestää kyllä akku DJI:ssa. Niin se vaan tuota yö kääntyi ja vuorokausi niin karkkauspäivän puolelle. Miten se meni se sanonta, että jos ei... Eikö se, tai miten se oli? Jos ei mies kosiin, niin joutuu hamekangasta ostamaan. Eikö mikään helvetti se? Eikö se vaan saapi hamekangasta? Miten se meni? Ei mennä tämän muista noita sanontoja. 4 vuoden välein on tämmönen päivä. Joo, tässä on syöttänyt lyhyelle matkalle tuohon koivuja. Johtaja toi tuota tuurinvaihtokuormajia. Vaihdettiin tuossa tehtaan pihalla tuuria. Kävin sen purkamassa ja käynyt jo 3 kertaa hakemassa koivuja tuota senkin jälkeen, että 4 kuormaa on purettu koivuja ja minä nyt havukuorma otan. Suopi riittää tuota nuo purkuhommat tälle yölle tai tälle tuurille. Menis katsi tietenkin koivuja vai ei, otetaan havuja. Alkaa tuon kellohin olla jo 10:50. Niin. Pääsee tuota aikanaan tuota himaan päin. Minä se tuo menneekö tuolla jo vilikutti. Jaa, se oli se kurinaksen. Eikö avaran? Hälärifirma. Tää se tuonne rantaan mennä. Hui! Eikö niin, onhan sinä tuossa noita. Mitä oli rakennuksia, en tiedä. Kostea on keli ollut tuota, kun
Se ensin pöllytti tuulen kanssa lunta ja sitten on suolaa tänne kylvä, niin 0 ja +2 sillä välillä on huijellut tuota lämpötilaa. Ei ole tullut nyt hirveästi kuvattua tällä viikolla. Pikkupätkiä on tuota ottanut tuossa. Ei ole käynyt mitään semmoisia maratonivilimauksia tehdä. Jos saa semmoisen tähän loppuviikkoon semmoisen vähän niinku kokoelmavideo. Tätähän se on tuota, niin kuin Kesseli sanoi, niin tätä perussuorittamista niin ei tässä kehtä ihan joka kuormalla vilimata. Perkeleen nokka kun vuotta. Alkaako sitä olla allerginen jo tuolle saaristokoivulle? Minä niitä edellisenä yönä niin ajoin tuota montako reissua? 3 reissua minä kävin viemässä. 3 reissua vai edellisenä yönä. Joo, niin Kiirunan video on tosiaan tullut hyvästi kommenttia, ja silloin niin mahdoton kysymyksiä pitää niitä tuota yrittää jossain vaiheessa tuossa kahtoo vähän niinkö että mitä sinne on tullut, niin vastailla, niin melko moni on jäänyt vastaan, ei tässä oo okei, rääppyä kotona ei ole kerennyt oikeastaan mitään muuta kuin herätä ja syyä ja lähteä. Olen kerennyt kirjoittelemaan. No täällähän niitä nyt ei se tosilevä asia, että aijassa niin kehtaa koko aikaan naputella. Niin eikä ei sitä saakka, enkä minä kyllä olekaan naputella. Niin. Saapi vaan ne tuota ordninkki. Vähän alkaa se kesätie siinä, niin siinä on tuota yksi kohta, se yksi kurva, niin mennyt tuolla nyt niin melko mäskiksi. Kun on. Minä oikein tein mikä siihen iski siihen mutkaan. Ei siihen ole hiekkaakaan eikä mitään laitettu sen kummemmin muuallekaan. Siinä on toisella puolella siihen pikku nousuun niin tuota, laitettu hiekkaa ja eikä se ole särkynyt. Onko se vaan sitten, että kun siinä käännetään, kun on 90 mutka, niin sen verran kärryratta sivuttaa siinä kulkee, kun kääntyy. Niin vissiin särkinyt sen pinnan, niin siinä on semmoinen möyhykohta, että saa olla kuorman kanssa kyllä melko tarkkana. Että tuota, ei lähde työntämään yli keollaan sinne ojanlaijalle. Sitten siinä kyllä kuseessa on se ruvettava purkamaan. Melko varma on, että se ei pakilla siitä lähde, kun kärri on jo vähän niin myötäisellä ja auto jos vähän pukkaa yli sinne. Yli sen mutkan, niin tuota, melko varmasti purkuhommat alkaa siinä vaiheessa. Ei siinä onneksi semmoista niinkö jääkallaa oo enää siinä. Että se ei niinkö siitä ei niinkö keola enää pitäisi hypätä minnekään, että se on ihan tuota koko leveltä möyhynä, mutta jos siihen vaellan takki auki menee, niin saattaa pikku elleskappi käydä siinä.
Helvetti, mikä tuuli on taas. Äskettä oli nyt jo vähän niinku rauhoittu, se oli vähän aikaa rauhallinen, vaan taas vohkaisee aivan helvetistä. Sehän kyllä lupaakin tuossa illalla Nova-uutisia, kun se oli, mitkä ne kuului. Sivusilmällä kuuntelin, niin no siinäpä ei sanottu oikeastaan mitään muuta kuin etelä lämpöasteita ja Lapissa tuuli. Niin tuo kuuluu tuuleskentelijä. Peilit on taas kyllä niin paskana. Vänkärin puolella se ei ole niin paskana. Minä ei ole yhden kerran. Tuossa alakoillasta oli kaksi aaltoa tässä muutenkin ajamassa, niin ei senkään takia kenen pitää pystynyt kuvaamaan, kun se koko ajan oli meillä tuo rutiisia kanssa ääniyhteys, niin niitä oottelin tuossa satamassa, niin kiilottelin tuon kuskin puolen peilin, vaan niinhän tuo alkaa taas pisarata olla täällä. Ketun virnake meni jo häntä suoraan. Katso, että mikä se tuossa on tuossa tuon radiotaulun takana, niin kiiltävä on tabletti perkele oli tuo. Mä itti alkaa mennä melko sosseille tästä alakupäästä, kun tuosta suolatulta tieltä, kun tänne kääntyy, ja rattajien mukana melko pitkälle kulkeutuu tuo suolapaska. Eikä se eilettä, se oli ihan kova. No täällä se nyt loppuu. Se eilettä ihan kivikovaa polanet tuota risteyksestä asti. Siinä on päivänä, tänään ei päivänä, niin montako aalto. Ne kävi päivän vuoroja ajo tahki tuota. Hakiko 10-11 kuormaa, kun ne kävi päivävuoroautot yhteensä hakemassa täältä. On täältä puutavaraa liikkuu. Niin, että kyllä pitääkin kevättä kohti on menossa. Saaresta ajetta. Jäätie ja mehtätie on kyllä saaressa, niin se on kyllä viimeisen päälle kunnon. No nyt se meni niin saatanan liukkaaksi, kun ne päivä siinä suttasi. Semmoista vitii lunta päivän tullut ja tuulen kanssa, että liput suorana tangossa, niin aivan peilin jäälle meni ne rahit. Tai ne peilin jäälle meni, mutta siis niinkö aivan, minä kävin ihan sormella kokkeilemassa, niin ei niinkö, se oli aivan ei mitään kitkaa sinne Uraassa, mutta on se selvä, kun se on nollassa ja no tietenkin päivällä niin plussan puolella ollut. Senhän tietää itse kukaan. Tämä kirjoittattu. Match app. In. Joo, ja nyt tuo Iisvägi. Mä
Minä siinä kiveä levittelin edellisellä kuormalla ja sitä edellisellä kuormalla, kun me otin tuolta eka kuorman kävin purkamassa, niin Lapin on täyttänyt hiekottimet tuota, sitä kiveä tuolta tehtaalta saapi siltä nurkan takkaa käydä, millä ne hiekottaa sitä pihaakin. Sieltä kasasta kävi Lapin joukossa. Helvetti, mikä homma se, kun tyhjät hiekottajat. Viskarsin piston Lapin, jolla alkaa tuota se 4-8 millinen kivi kantamaan tuonne. Niin näin mä toiselle puolelle kuin Lapio, niin siinä yritin laskeskella niitä. Olikohan se 13 vai 14 Lapiolli, niin kun mä ajattelin, helvetti, ei näitä tuu laskettua. Mä melko monta Lapiollista laitan vielä sen jälkeen. Olisiko se ollut se 22 Lapiollista ja 23 Lapiollista varmaan. Kun minä muistelin tuommoinen Viskarsin pistolapiolla, kun pisti semmoisen sivusta täytettävää sliireihin, niin hiekkaa, se olottua hiekkaa, niin se oli muistaakseni 21 lapiollista ja se kuitenkin jäi vähän vaijaksi, kun miten sinä sivusta sen ihan täytteen laitat, kun se on se luukku sinne kyleessä. Vaan nämä, kun ne on päältä täytettävät, niin päällä tuo luukku, niin hän saa hänkätä niin täytte kuin mennä. Niin sitä tuota Lapion hiekottajat täytte, niin ei sitä tarvitse tulla metässä niin mennessä niihin pahimpiin kohtiin, vaan enkä sillä matoksi edes vetänyt niin sinne tänne pistehiekotusta tein sille. Niin aivan oli tyhjä tuo toinen hiekottaja. Tällä oli tällä vasemmalla puolella ja siellä oli vielä hiekkaa niin jäljellä. Katsotaan, joko nyt siltä tulee, alkaa kivää tulla. Joo. Anna vähän tuon toisen raitteeseen tuota hiekkaa, tätä kivää. Ja aivan loppuu käsiin tuo kivi, kyllä se on. Hiekkaa jos olisi laittanut, niin se ei olisi paljon pinta laskenut tuolla laatikossa niille muutamalle 10 metrille, mitä on hiekottanut. Tuo vetäisi tyhjäksi sen kive. Kyllä siinä on iso ero siinä. Minä tuossa tankkasin, piti käydä välitankkaus tekemässä, kun viime yönä tankkasin jo. No vuorokausi sitten on tankannut, nyt piti tankata. Minä siinä rautakangella pyörittelin tuota rullaa, kun se oli täynnä tuo toinen hiekottaja. Mutta no miksi helvetti se ei ole tyhjentynyt tuo, vaan sitten minä hoksin, että siellähän oli 1/4 laatikko hiekkaa tuolla pohjalla, niin sillä se ei ole lähtenyt se kivi paljon sieltä valumaan. Oli se pinta oli laskeutunut alaspäin vaan. Katsotaanko täällä miten on mennyt tämä. Tämä on melkein ristilukko päälle. Tämä oli melko levää muistaakseni, kun syksyllä ajettiin silloin tästä niitä puita, niin. Levää tämä tie on, mutta kyllä se vähän hirvittää, kun se alkaa kyntämään kärry tuolle vanteen laitoja myöten tuolla. Näkyykö sinne pirun konemiesten jälkiä tuossa? Kylläkä niin on pitänyt tulla jo pois, kun minä olen edellisen kuormanen kiireellä Lapon kyyttiin, kun se alkoi kello olla yli 11. Ja kun se on vähän semmoinen sovittu homma, että ei niin kuin puolen yön tienoilla mielellään oltaisi kuormaa tekemässä, että koneen miehet pääsee lähtemään. Huomenna, tai kyllä siis tänään nyt, kun niin on tänään, niin nyt on torstaina. Tänään oli se hampurilaisen syöntipäivä, eikä viime viikolla. 10-14 oli se metsänomistajien kokoontuminen täällä. Ei taida autoja tulla ajamaan, niitä vissiin tulee niitä pikkuhenkilöautoja tänne sen verran paljon, että aamulla ketkä kerkeä käydä hakemassa aamuvarhaisilla, niin käyvät, mutta päivällä ei vissiin tule niitä autoja ollenkaan.
omikseen tuota... Nyt sieltä tulee kivää, kun se ääntää nyt kovasti. Niin tuota... Omikseen touhuavat ja fiilistelevät siellä ja tulisteleva. Minun käsityksen mukaan semmonen se olisi suunnitelma. Suunnitelma. Uissua. No. Eikö minä tämmellä, onko mulla tällä edes volumet päällä tässä? Oli niin tuli. Tää kahta tuli. Ikkunasta, että heijastelee. Kun menee, kun mä panin 15 sekuntin tuon aikaa katkaisuun tuolle näytölle. No, nämä alkaa mennä nämä, missä... No, kyllähän ne nuo renkaat särkee, kun käännetään. Sen verran särkee tuota pintaa, niin se menee möyhylle tuu. Nämä ne on täällä pysynyt me hyvänä vielä nämä. Ui. Tännekin vähän sen tuota. Kiveä niin ei niin luivas. Tämä se on kyllä semmonen paikka kans, että... Saavi laittaa tuota... Vähän kivää tuohon. Ui sootana. Eikö on täältä joku pikku aalto on tullut pois? Melko lailla on kaivattanut tuossa keskellä ne kyyjäläkit. No. Tää oli pakko olla. Helvetti meni niin liukkaaksi tämän tähän metän sisään tuloon. Ei, se on aika pitävä keli. Pitävä keli. Joo, siinä tuossa testattiin tosiaan tuon... ...toverin kanssa, kun satuttiin niinku... ...satuttiin, että... ...minä tuli kuorman kanssa ja... ...sitten se tuli kuorman kanssa, niin... ...pyssäättää piti, kun tulee toinen kuorman kanssa vastaan, niin... ...melko lailla se... Tuntui niinku tässä paikallaan kun oli. Minä sitten rupesin kahtomaan. Otin niinku kiintopisteen, silmän panin kiinni ja tuossa noita jää tuommosia niitä rypylöitä, niin, tai lumirypylöitä. Niin. Siihen otin kiintopisteen, niin kyllä se vaan melkein sillain aavistuksen verran huomasi, että se keijasi. Niin se sanoi kaveri, kun se ootti minua, kun se, minä tulin kuorman kanssa, että tuntuu, että se sillä on niinkö... Vähän heilu auto siinä. No mitä helvettiä. Eikä te oot täällä helvetti sivulluisuja ottanut aatolle. Onko se tuota... Onko se semmonen jälki, että se on Lapasesta lähtenyt? Mistä saattaa se
olla tuossa lapausesta. Ei kun täälläkin on vissiin väjetty slaidi. Eikä tee perkeleen peliä tuohon. En minä ainakaan ilikiä niin leikkiä tuota jäätiellä, vaikka se kestääkin. Ei tämä sitä varten oo, että täällä. Tuota sivuluusia otettu. Joo, kyllähän tämä on ihan tarkoituksella täällä luiräältä. No, siinäpähän. Ei ole minulta pois, vaan itse en tekisi kyllä nuo. Tulee raatista ilmaa vähän. Tehdään hörpätä vielä pikkumotiliin. Ennen kuin hyökkää tuon luirailemaan. No. Ei sinne tuossa lähellä näe ainakaan valoja. Se vissiin yksi potomies sillä vissiin hakkaa pitempään. Se oli no viime yönäkin. No niin, no jaa, minä lähdin silloin joo. Niin tuota puolen yö. Eiku. Paljonko se oli kellä kun minä lähdin? Sen jälkeen 12:30 silloin viime yönä. Se oli vielä melko kaukana metässä, kun sitä näkynyt, kun se harventaa sinne. Ei edes työvaloja näkynyt, niin melko syvällä oli siinä palustalla se kone. Päivällä kävi tuo yhden, toinen näistä metsäkoneyrittäjistä, niin se kävi pyöräkoneella täällä. Oli tuonut tuohon kämpälle, tai on kämpille kaksi, sillä on kaksi niitä kämppää täällä niitä vaunua. Niin. Kirkasta vettä tonnille 1000 litran astia oli. Minä tiedän mihin, tuliko ne ihan juomakäyttöön sitten vaan mihin. Oli ne täytellyt ja sitten vetänyt tuolta sieltä perältä yhden vaunun ja vienyt tuonne tästä linjalta nyt tuonne vasemmalle. Sinne vienyt se yhden vaunun. Tai sinne oli mennytkin nyt tota. Motoa hakkaa. Onko tämä oikeesti? Näin liuka, pannaan hiekka. Helvetti kun ei meinaa päästä. Ekaa kuormalla tuli kun ei mitään hiekkoja ollut niin. Aivan tuosta kun kaasun löysin, niin meni ihan sujona tuonne alas. Ei mitään yrittänyt rataas pitää se vaan. Ne vaan luirusi piti ottaa jo tuonne umpiselle, että tuota. Ei me linkkuun. Tätä se kääntyi, se melko lujasti lähti menemään, kun se vähän loi vaan mutka tuonne. Ei puske sinne mehtään vehkeet. Ei se oo tullut vielä, kyllä se on metässä tämä. Tämä D-remmi. On kaksi ketjua on Komatsun vehkeitä.
yksi D-renketju. Tästä minä otin äsken tämän koivukormun. Vähän tasaisesti yritetty syödä näitä. Että olisi niin kuin, tässäkään ei ole mitään hirveitä varastotiloja, niin tästä otettiin nyt yksi koivupino pois. Kun se tuosta vasemmalta puolelta, niin harventaa tästä se jostain on ajanut niitä, koneen jälkeen, mistähän ne tuli. Tästäkö ne tuli ne tuoreet jäljet silloin, kun minä tulin tänne, niin se oli tähän ajanut ajokorit tuuhuntunut havuja. Ja tuolla kato jossain vasemmalla puolella pitäisi olla se moto. Missä täällä? Näkyykö täällä edes valoja missä? Tämä on tämä työvalta. Tuossa se jossain vissiin on. Mä näkyykö ei tuolla niitä kajaa? Tuolla helvetissä asti näkyy nuo valoja. Oi! No. Tämä mutka oli tuo kärry ja keulahin lähti puskemaan tuossa, niin tähän piti laittaa melko voimakkaasti tuota kiveä, että ei työnnä tuonne penkkaan. Se piti jo ihan oikeasti niin jarruttaa vauhti pois, kun se vaan lähti ihan sujona menemään. Piti lipsuttelemalla niinkö painelle jarruat. Levitti. Ei tohi ihan raakasta samalla lailla kuin pakkaskelleillä näitä chigaaneja tässä. Pannaan vähän. Ei täällähän näkyy jotkut valot vielä. Ja kun ne veti tyhjäksi sen laatikon. Tässä onneksi on ajanut koneella tässä. Tässä on vain sellainen väjätys nousu. Myöhäänkä ne ajat. Oliko siinä tuossa tilillä? Minne se meinaa ajaa tuon koneen? Tiedän, että täällä oli niitä havuja. Kyllähän niitä piti olla vielä. Ei muista. Tästä ajettiin viime yönä, tästä alettiin. Tuohon, niin sitten niitä monesta muusta kohtaa on otettu puuta. Saatana näitä niin maalle näitä kasoja täällä. Tuossa on nyt nuo havuton näköisellä, siitä on vissiin kuusi tukkia otettu jo. Eikö ole se kanki vähän huonosti tuohon sermiin, kun kuuluu läkyttä.
tuossa on 6 tukkia. Tuossa on havuja, mutta siinä ei ole numeroita. Se on siis se vanhempi kone tänne ajanut, kone. Täällä perällä on lyönnet tuota käsipelissä niitä leimoja. Sitten täällä nämä ihmetytti. Lomittain nämä kysyivät, että onko näissä väärä. Onko nämä isännälle menossa nuo koivut tuosta, kun siinä on 0000 on vain tuo numero. Ja minä katson tietokoneelta, niin ei ainakaan semmoista ajomääräistä ei ole. Tuo oli tuo harvennusporukan tuota kone oli 901. Se meni sinne linjaa myöten, mikä se tie meni. Niin meni tuota se päätehakkuuketju niin sinne hakkaamaan se 931, kun se on. Mikä saatana tän? Ei kun niin sanottu telikärryn telinnostajan paaka tuolla, mutta mikä siinä? Tai jääkö mulla puun pätkä tuonne rungon välillä? Kuusen tukkia on siinä ja näissä ei ole numeroita näissä vielä. Se ajaa vielä. Tuo oli se päätehakku ajokone tuolla, mikä tuli se numero. Tuolla on metässä tuossa kääntöpaikalla seisotu. Se harvennusporuka. Tässä on tämä koivupino, niin siihen on maanomistajan sukunimi on spreijattu tuolla sillä sermiin. Eikö niin sanoahan minä vissiin siinä aikaisemmalla videolla. Se on vieläkin niin spreijattu tuota nimi siihen päähän. Onkohan ne nämä samaa numeroa tässä nämä puut sitten? Tässä on perkele numeroita olemassa. Numeroita olemassa. No mennään tuohon helvetti täältä on niin monta kuormaa hajettu. Aleta ennen keräämään ennen. Ne äskettäin jo kerää kahdesta kohtaa otin. On pahan tuota useampi auto kuitenkin tullen. Ui saatana. On vaan mistä ottaa. Tässähän on havuja. Tässäkään ei ole numero. Kontus. No, mikä se nämä näiden numero? Tämä on taas eri numerolla nämä. Niinkö se on? Tämä on 7190. Tämä on 4159. Ei, sieltä tuossa. No.
Vittu, niinkö oli liukahtee. No vähän teliä ilmasto. On tavallaan siinä. Tuo on kyllä tuo lastattava, että se on vajettava tuonne laittaa. Ei se muuten onnistu. Jaa, sille vaihe päällä. No. Nyt se lähti. Eikö niin, kun se oli äsken teli-ilmassa? No. Noin. Täytyy ottaa pipoa. Pipo päässä pakkassäässä. Saatana on melko liukasta. No. Tottaista on tätä kiveä vielä täällä. On sitä sen verran, että tuota... Tästä pois päästä. Totta se pitää saatana tuo kivi sen verran. Aivan on. Pitääkö tää panna lukkoon? Toinen puoli menee ton koneen jäljelle. Taas on nosturin lasikin. Eikö mitä? Niin. Annanpa talteen tuo äskenen kuormareihin. Tällä kun koivun lähi pitämään, niin paikkaset tuo vaaka melekolaa. No. Vaakastahan ovi kehtä alkaa enää puhistamaan tuossa. Kehtä alkaa puhistamaan ennen. Tää kun mulla panna vähän tuota eri kuvasuhetta tähän. Saatana tämä on tämä magneettitelin. Katsotaan, menikö tämä ihan persielleen tämä suumma. No. Eka kaura ja ensimmäinen oksa. On niitä tänä iltana kyllä riittäneet niitä oksia, kun koivullisuja ajan. On melko kevyetä kuin kuussi.
on mukava semmonen ili. Täällä se ei tällä metässä, niin ei tietenkään se tänne metäsissä, niin tuuli passakka. Toisessa päässä oli muutama niitä numeropuuta, niin pitää niitä viimeisenä laitella sitten tuossa. Eri mukava kyllä havuja lastata, helvetti. Monta kuormaa koivujen kanssa touhunut tuossa. No niin, eipä tietenkään se jää tuo yksi tuon. Ja väärinpää. Tuliko tästä snuppikuormaa tästä? Eihän tästä tuu. Eihän tästä tule. Jää vähän pöliästi tähän aata, kun minä olen. Säikäyttöisen, kun alkoi joutenpäivästä pyörittelemään. No, mikä siellä on välissä? Oksa. Oksa tietenkin. Tuossa oli niitä numeroita, pannaan mä tuon. Reunan. Tämmönenkin musta hanskalla vähän pyyhkästä puhtaaksi noita. Vaakatasossa vissiin lunta tullut päivällä, kun nämä kaikki pinonpäät mennyt tuota ihan valakoseksi. Minne se meni se pätkä sitten? Nipuu sissään, kun ei tunnu tuossa. Pannaan sinne vielä yksi numero, puu sopiihan sinne. Eläpä sinä kun karahka siitä lähemmät. No, miten se tuommoinen meni vinoksi tuo pää? Siellä on joku tuolla oksan pätkätön. No! Pannaanpa se siihen.
Vieläkö siinä oli semmosia, mitä kyytiin otetaan, mutta tuo on sen verran pitkä tuossa. Sitten ei. Onko se niin pitkä, että se soppii tuohon välipuuksi? Ei ihan. Pahimmalle oli lyhyt. No. Pannaan tuo. Pannaan tänne takalaan, että on se vähän alempana. Merkiksi. Sitten siirrätetään seuraavalle pinolle. Ai niin, se on lukossa sen jalakka. Täällä tohi tuota jalat levällään ajella, kun se perse kääntyy niin paljon, niin se tuota Niin. Oliko tuossa? Tuossahan oli helvetti vielä noin pitkä. Nämä ei kyllä paina mitään nämä kuusi. Lähtikö se noin? Lähti. Oi. Pum daaleri. Ylhäällä. Tankkilukko on päällä, käsijarru on. Nyt se on takaisin päällä, kun minä sen laitan. No eikö se lähtenyt pois? Nää valoja päälle, niin näkee. Koukataanpa tänne tuota. Siihen pannaan santaa. Totta se siitä lähtee liitteessä. No ei kun vaihe on päällä. Tämä se on tämä valmisteluhomma tässä niin hiasta. Kone ei ja siellä keräällä. Oksia tuolta tienpä. Aivan saatana peili jäätikkö. Vieläkö se tälle puolen tuli hiekka? Tuli sit. Ei siellä enää oo yhtä. Vielä siihen tuli vähän. Saatta olla, että tuli ratkaiseva määrä tuota kiveä. Jos tässä on helvetti, jos puitakaan niin paljon. Saavi täyden kyy. Minne se tuo jääpi? Sehän jääpi tuon jäätikälle. Onnapa lukko. Noi ikkästi.
Ihmekkeen yli mennyt tämä. Oliko tässä perkele valaamis? Oh. No sitten otetaan tuo pohja. Tuo pohja, pannaanpa tuo tuonne. Näyttää vielä tuota. Noin. Joo, 719 on eri numero, se oli. No. Joo, siihen tosiaan siihen kiirunon video tuli hyvää hyvästi tuota. Sopiiko se käänny? Hyvästi kommenttia ja positiivista. Positiivista kommentointia, että kiitoksia vai. Sehän tässä vähän tarkoitus on ollutkin, että tuota, tämä pysyisi vähän semmoisen asialinjalla tämä homma, että ei tarvitse tuota, tyhjiä alkaa kellää tuota, mieltä pahoittamaan Esson baarissa sitten höpöttelemään, että tuota, että kun se sitä ja sitä vastasi takaisin. Se on vähän vaikea tuon kompeleikan kommentoinnin perusteella niin ajatella, että miten se toinen sanoo, kun joskus tulee niitä kaiken maailman kommentteja, niin se kun kirjoitetaan jonkunlaisella tyylillä, niin siitä äkkiä vettää sen johtopäätöksestä tuohon vittuille. Niin pitää tuota yrittää vähän neutraalisti suhtautua niihin semmoisiin kommentteihin sitten. Vastata sillä vähän diplomaattisesti. Diplomaattisesti, joo. Nytkö se lähtee tuon? Otetaan vaan ihaillaanpa taas tuota. Kuin tolopat tuota tulee joutuisasti. Minä mulla näyttää tämä kamera. Sanoinko minä olen edellisellä videolla tuosta, kun sitä pitää siltikin pyörittää tässä tuota kouraa, kun pankkoja siirtää, kun se on tuolla alalohko on semmonen, että siitä ei kuule öljy läpi. Siitä ei kuule öljy läpi tuota ennen kuin nosturia käyttää, kun se on ennen tuota nosturia tuolla tuon lohkon. Se pitää antaa signaalia, että se lähtee liikuttamaan pankkoja. Liikkuu ne nyt ei, mutta ne liikkuu hittaasti. Anna siellä se standby, eli tuo. Siellähän on virtausta koko ajan. Anna siellä se esiohjauspaine. Signaalipaine, mitä on, niin 30 baaria. Niin. Se sen voimalla tuota
liikkuu tuossa sillä hittaasti. Mutta se riittää se signaalipaine, siksi kun nosturia kun jättää, niin se pystyy, ettei tarvitse nosturia liikuttaa, niin se liikkuu tuon pöytä, niin pöytä kääntyy tuossa, niin se liikkuu just sen takia, kun signaalipainetta on sen verran. Se ei tarvitse tuo pöytä, niin ei tarvitse hirveitä paineita ja litramääriä. Kauhea kun on mutkainen kuusitus. Joo, niin se tosiaan se kommenttihomman kiitoksia vain niistä kommenteista. Mikä se oli? Niin, siinä oli kommentti kirjoitettu, että tietopaketista, että ne on vaan mitä on sattunut kuulemaan, että en ole sen kommentin lukenut niitä, mutta vähän tarkistelun faktoja siitä, niin kyllä ne aika liki on pitänyt paikkansa, mitä on sanonut. Että. Viikonloppuna vielä kahtelin sitten, rupesin niin kiinnostamaan sen kiiruna tietyllä tavalla. Niin. Kasata. Joo, eikö ne menneet? Eri illansi hyvissä ajoin lähteneet, että kerkeävät tulla tänne hakemaan ennen kuin se tulee se mehtääijäporukka tänne, metanomistajaporukka. Niin mitä minä olin sanomassa. Perkele, kun on noin paljon numeropuita tuossa, kun nää yle näkyy, mä oon tuonne taakse. Niin, no tosiaan kahtelin YouTubesta niitä kaivosvideoita, tai mitä on kuvattu kaivoksilta ja sitten niitä turistikierroksilta ja semmosilta. Mitä siellä oli? 500 kilometriä on tunneleita louhittu sinne. Nää menneet ne yleisökäynnit siellä, niin oliko se 500 mitähän metriä, 551 metriäkö se oli se. Se taso, missä sinne yhdellä videolla olivat. Siellä oli kahvilat ja ruokalat. En minä, onko se Euroopan syvinkö se oli ruokalla. Miten se meni? En muista tarkalleen. Tai se ei ollut siinä, se jostain muualta minä luin vähän sillä niin sivusilmällä. On ne massiivisia juttuja. Ja sitten ne varmaan jokainen lue ihan kaikki niitä kommentteja siellä, niin siitä kaupungin siirrosta, niin siitähän tuli kommentti, että se kaivosyhtiö se maksaa sen siirron. Niin, ja se on niinku järkevää, kun se kerran sillä touhua. Niin. Se on halvempi se siirto. Se löytyy, oliko se MTV3 lehtijuttu, kun se oli. Miltähän vuodelta se oli? 2018 tai jotain semmoista ollut. Kun ne aloitti sitä siirto-operaatiota.
Siellä oli se miljardimäärähin, mitä se maksaa, niin se kaupungin siirtäminen. Eli se siirtotyö, kun ne uudelleen rakentaa niitä taloja, mutta se on niin se siirtosumma on, oliko se 2% niin siitä malmin arvosta, mitä sieltä saavat tai pystyy niin louhimaan sen siirretyn kaupungin alta. Että ne on niin käsittämättömiä rahoja, että tavan tallaa ja ällyäkkä. Kuis oli kaakana tuo pinon nokka tuon. Tullaan tästä kuorman komiasti. Nyt se oli se junarata, niin se oli 6 kilometrin matkalta, kun se oli nyt hajonnut. Sitä ei ole taas tietoa, että milloin se alkaa pelittelee. Kuinka 16 tonnia on nyt? Wikipediasta päällikkö laittoi tuossa illalla viestiä sitä Malmi-junahommasta. Se oli se yksi junaletka sitä Malmia. Oliko se, että jos autolla, yhdellä Malmi-autolla ajetaan se sama Malmimäärä, niin pitää 143 kuormaa viiä sillä malmiautolla, että se viepi saman tonnin määrä sitä malmia kuin se juna viepi kerralla. Se on jotain ihan käsittämätöntä se. Ne volyymit siellä. Se juna oli täydessä lastissa, niin 8600 tonnia painaa. En tiedä, minkä vuotisia ne on ne tilastot ollut, mitä se laittu. En kahtonut aukaisusta linkkiä, kun luvii vaan sen teksti, mitä se kirjoitti. Mä juuri katon jaksaa liikkua tälleen, kun nappia vaan. Sitten se kiihtyy sitä mukaan, kun mitä enemmän pyörität kouraa, niin sen joutumisen menee tuon. Pitää tulla suhuuttamalla laittaa se tuohon, että täyttä nippua, niin täydellä painella kehtaa työnnettä. Tuo numero puu ja tuo viereinen pitää nakata tuonne vähän etäämmälle, kun siinä ei hirveästi ollut numeroita jäljellä. Missä se on tuo? Pannaanpa se tuon. Pari numeroa sillä tuolla näkyy oleva. Pannaan kuitenkin. On mulle tässä kyvissä jo on tarpeeksi.
muuta kuin kapulat kyytti. No. Niin kaukaa tulta kun toisessa reunassa tietä on auton. Mä en oo nostella tossuja ilmaa. Nyt se on toketti. Niinpä tieten. Se on varra. Pitääkö nuo nostaa yli? No nyt se pyörähti tuonne. Saatanahan se kaasotku tuli tänne kettinkin homman takia. Tonni satanen mukaan tuommoinen ähkykooralli. Melko köykästä on. No nämä on niin sen näköisiä. Nuo on vähän niinkö sama. No nyt se luisti tuo yks tuo. Vähän saman näköisiä niinkö kesällä kun kuivuu kuusi. Että se menee semmoset keltaiseksi sinne. Mä oon sen värisiä vähän. En tiedä näkyy se tuossa. Kamerassa. Mikä siellä on välissä, kun se emelle ovat kiinni? No kivi.
Otetaan tämä yksi karkulainen tästä kiinni nyt heti. No. Nyt täältä taas nousi numeroa tuohon nousukkoon. Välillä aina vilikasta tuota vaakan näyttää, että persetuntumat, tämä on tonnin kourallinen. No nyt se keikkasi taastu. Minne se meni? Tämmönen satanan latva, mikä on kouran läpi vaan lentänyt. Yhdeksän 40. 8:60. No. Nyt on 8:90. 8:75. Näitä joskus väsyyksissä joskus tulee tuota omikseen niin mietitty. 8:40. 8:27. No, eläpä 910. 936. Oli heillä vielä numeroa puhutettu. No. Tuolla on kourallinen on pohjapuhti. No, mikä siellä on? Joku juurakko on. Tipuuko pois sieltä? Tämä on 830. Ei, nyt heitti 713. Onpa siitä kourallinen, kyllä mä siinä alakkaa mahtaa sitten olla. Täkö ne pieksä toisin käsiin vähän sen. Oho! Tuosta nuo vielä. Pari satanen siihen, saavi 500. 221. Se on hyvä tuntea oma nosturi. No. Ja se nyt saavi olla. Tuli niin pitkälle pumpaat, että eikö olenko minä jo sen pois sen koukuks? En lyö.
Silviisi. Minkälainen on täällä tämä maapolitiikka, kun sehän on tietenkin niin jäässä, että jos se sattuu olematta, se ei lähde tuosta talumman. Saiko tältä sullaa mistään näkyviin? Sullaa mistään näkyviin? Onko ne jääpalasia vai mitä ne on? Eikö mahtaa olla niin saatanan kivistä, että eihän tältä... No, kyllä siitä ei ottaa varmaan lapialla saavi irti, jos tarvii. Mä kaivetaan valmiiksi. Vähän tuommoista soraa hiekan näköistä, hiesun näköistä, mitä tämä on. Tämmöstähän tämä on. On kivistä maata, voi hele. Lähtisikö sitä noita kiviä pois, jos ottais tulla? Eikö ne mahto kiviä olla tuossakin? Se joskus on oikein semmoista kunnon savimaata, kun on tuossa, niin sanotaan semmoista silttimaata, niin tälleen on vaan tuonne vaan pyyhkässy kouralla rattaan. Oikein tiukka paikka, jos on tullut. Jonnekin mäkkeen on tökännyt vaikka. Tiennyt, että se siitä lähtee, mutta ratas ei pian. Surutta on nakellut tuonne kyllä. Annaanpa se tuota... Talte. Se on 48. 48 tonni. Ihan varalta jätetään vähän vaille. Jännästi, ettei sattunut tuo tuuli nytten, kun kuorummaa teki. Eikö niin, että tuo toiselta puolelta. Joko se veti tähteen tuon taivaan? Tämä meni vähän semmoksi kylmä. Kylmän kalsaksi tämä ili. Saatana, että on liukasta. Pihaa liukas pulu kaattui. Kilistäjä tänne on kiinni vielä mahtaa. Ja tuohan se jääpi toi jalaka aukaisemmasta lukosta. Sitä ei nyt tee. Se on kyllä melko tasaisella siinä. Minä pelkäsin, että se jääpi tänne. Vastaselle. Melkoisesti tuuli vohis. Hyi kauheita, kun rupesi tuota aukkoa myöten, tielinjaa myöten puhaltamaan. On se hyvä, ettei tarvitse enää tankilla käy, vaikka minä kävin äskettäin. Atblue oli, että se menee, se oli sitä vaalle, että se menee keltaiselle mittariin. Tuossa alkaa keltaisena näkymään siinä se digitaali ja samassa oli polttoaine. En tohtinut enää lähteä. Tuo on sinne riittänyt, mutta
Kyllähän se tuntuu hullulta lähteä tuota mehtäänpäin, kun alkaa merkkivalot palaamaan polttoaan. No. Nouspaaka nyt. Mikä siihen kaiva? Risuu kasaa tuo. Kopeilkaapa vielä täältä. Melekosessa se pitää. Ja minä luulen, että se mahtan sullaakin tuo, kun on seisonut tämä auto tässä. Se joskus sullaa melko lailla tuo tienpinta, varsinkin kun siinä on nyt tuot. En tuuestaan koneet möyhineet tuossa. Tummaa pintaa. No. Jahti. Välipuseero niin purreen niin perkeleesti. Noi. Tönkkilukko on päällä ja on nää vielä pokihaivaa. Sormet on aivan kohmassa. Hiekottajat on päällä, panoa pitkät valot. Ei, tuosta teli alas. Ei lähde tuonne puskemaan maavalle. Eihän ollutko aijaa pois. No. Lasken nyt eli on nyt. Tämähän on eri numerolla jo tässä. Oi, tässä se hilipasi viimeksikin tyhjä, pannaan tänkkiä vähän päälle. Kärri on tuolla niin mutkan takana väjätykselle ja se loppuu tuossa tuon mehtakonneen jälkeen, niin se mulla meinasi. No kahvikuppi oli vielä myönnetäni kädessä tuossa niin. Pirusehän meni melko hittaksi ja se vauhti. Kerkisin näpätä tuota tönkkilukon päälle ja hiekottaja. Se tuli. Katsotaan, sattuiko se tämä minun hiekotus äskettä. Niinkin hullulta kuin se tuntuu, niin tämmöinen niinkö mutkaakin kun hiekottaa, niin luulisin, että pitää niinku ulkokurvia hiekottaa, mutta se pitääkin itse asiassa hiekottaa sisäkurvin puolelta. Sisäkurvin puolella hiekottajalla valua, niin se valuttaa, niin se sitten passaa takaisin tullessa niin sisäkurvi eturattaalle se hiekka. Kun se tuo hiekottaja on, niin se tulee niin paljon eri jälkeä kuin eturengas. Se ei passaa tuota. Tässä oli pakko, no tässä se oli helppo, kun tässä on tilaa tuolla puolella, niin pystyy vetämään tähän tuota. Hiekkaa.
Pitääkö ne vettä tyhjäksi tuosta kiveestä, ja minä vejän tuonne pitkään myötä se siinä ennen tuota jäälle mennä. Pitääkö ennen sitä linjaa? Eikö linjalta lasketaan alas? Tässä on vähän tuota niinkö sohjoa tuossa pinnassa, niin tässä on suolahiekkaa sen verran paljon. Mä luulen, että ei yritäkään lyö tyhjää, tai suttiin, kun tönkki lukon laittaa vaan, ei. Mitkä valot ne tuolla kajasti tuossa kurvin takana? Eikö ne tuosta, eikö ne ottaa heijastimia vissiin tuossa ajokoneessa? Ne vissiin killotti. Hoi. Kana et systeemi tenussa, kun se kestää tuota polttaa noita valoja. Onko se sitten se lähtee tuota lattaamaan automaattisesti aggregaatti, kun jännite laskee, kun ne. Helvetti monta tuntia ollut päällä nuo valot. Niin kirjoitetaan, mutta jos siltä joku hurja on tuota. Tulossa. Ei tässä ole mennyt saatanasti aikaa. Enkä minä kyllä ole värkä, niin eipä se kyllä ole. Joo, kyllä se vähän tietysti niin vauhti hiippuu, kun tässä on. 11 tuntia seston. Riitä sitä lähettää myötäsi. Heti menee suttiin kakkoselle laittaa hiasti. Niin se menee ykkösellekin. Kurvin perään vettattu, lootat tyhjäksi. Ja mihin kohtaan, kun minähän tänne on laittanutkin. Tähän kurvi on laittanut, tänne seuraavaan en ole laittanut, kun se tyhjä näihin meinasi äskettäin vähän. Puskea tuonne koivupinnaan. No siitä päälle. Vielä sieltä vissiin joku kivennokarin näkki tulee. Kuunnella. Joo, ei sieltä enää tuu mitään, kun ei rolinaa ei kuulu. Tämmönen tehtiin mä nyt tämmönen niinkö kokonaisvaltainen tuota pätkä tähän kerrankin, että ei tuota mitään pätkimisiä tälle videolle tuu.
Ei kat siinä, minä lähden lasettamaan tuota jäätietä ja alkaa kahvittelemaan tossa ja alkanut lähetykset, Kormon lähetykset tekemään. Siellä ne tehas höyryä tuon toispuol merta. Semmosta.